Joo, tässä taas. Täällä on seksuaaliterapeutti Maria Kilströmin mielestä jo lapselle tulisi kertoa, että miten muun muassa sukupuolia on enemmän kuin kaksi. Eli tässä niin kuin, että opetusta sateenkaariseksistä olisi hyvä antaa jo viisiluokkalaisille sinänsä. Menen sanoa 5-vuotiaille, tosin Amerikassa on vähän mielenkiintoista joskus sinänsä. Mutta Suomessa tässä, että kun saman sukupuolen seksuaalisuutta mainitaan kuulemma vasta 6. luokan oppikirjassa, että tämä pitäisi kai korjata ja muita vastaavaa. Joo, aika mielenkiintoista. Mä mietin, että, enemmän kuin 2 sukupuolta, paitsi kun biologiassa katsoo, niin kuin, miten eläimillä yleensä, nisäkkäillä, linnuilla ja muilla vastaavilla, onko niillä vain 2 sukupuolta sinänsä? Ja samoin, jos historiallisesti mennään tutkimaan vanhoja menehtyneitä niin kuin ruumiita sinänsä, niin ne katsoo luurangosta yleensä sen lantiomuodon ja yleensä on vain mies tai nainen sinänsä, että näitä muun sukupuolisia ei yleensä ole sinänsä. Aika mielenkiintoista, jos joku oppilas rupeaa kysymään tästä asiasta sinänsä koulussa sinänsä, saakohan sen 4. asiasta, ai niin, nykyään ei anneta 4, vaan armo 5 läpi. Eli tämähän on aika mielenkiintoista. Mutta tässä on kai se nykyään sinänsä, mikä Suomessakin on tullut valitettavasti länsimaissa, että vanhemmat ei kerro, niin kuin, tai no, ne katsoo, että tämä on ikävää kertoa lapsille niin kuin sukupuoliasioista ja muista vastaavasti. Ne ulkoistetaan se opettajille ja niin kuin jollekin ulkopuoliselle taholle sinänsä. Onko tämä nyt luotettavaa sinänsä? Ja niin kuin on nähty, miten opettajat ja muut, että minkälaisia ideologialla tässä mennään sinänsä, niin kuin joissain tapauksessa journalisteilla ja toimittajilla sinänsä. Eli tämähän on aika hienoja asiantuntijoita ja muita, millä tavalla laitetaan eteenpäin sinänsä. Eli tämä on kai sitä nykyaikaista tieteen ja muun opetusta sinänsä. Joo. Saa nähdä, että mihin se menee sinänsä. Jos joku haluaa katsoa vähän, mitä tapahtuu, esimerkiksi Amerikka Uncovered tai muut vastaavia raportteja, mitä on. Kato, mitä Amerikassa oikeasti on ruvettu opettamaan lapsille sinänsä. Eli tässä nyt tulee vähän, mulle tulee tällainen mielikuva, että tämä on nyt menossa jälleen samaa suuntaa kuin siellä kaikkein sekaisin sinänsä. Ja kohta sitten taas on niitä sukupuolen vaihtoleikkauksia ja muita, on Suomessakin kai ja Pohjoismaissa yritettiin, mutta nyt ne on torjuttu sinänsä. Yhdysvalloissakin oikeusjuttuja ja muita tulee varmasti sinänsä. Mutta tämä on tämä kulttuurisota ja ideologinen juttu, mitä on tässä vaiheessa. Ja niin kuin sanoin, tässäkin on joku asiantuntija, joka tekee näitä sinänsä. Koska nykyään asiantuntijoita on kaikilla. Ne vaan sanoo kaikki ihan eri asioita ja jossain tapauksessa vastakkaisia. Koita siinä sitten valita sinänsä. Joten koska asiantuntijat on kaikenlaisia, mä luotan omaan kuplaan ja omaan näkemykseeni sinänsä. Ja niihin asiantuntijoihin, jotka tukevat sinänsä tässä vaiheessa. Ja sukupuoli on 2. Jos olet epävarma, no mene kai asiantuntijan luokse sitten ja lääkäriin sinänsä tarkistamaan se. Ja lykkyytykö siinä vaiheessa, jos on oikeasti tällainen tilanne. Mutta 5-luokkalaiselle on tämän opettaminen. Joo. Tässä kaikki. Jatko.